Eli nyt puhutaan seksuaalisesta häirinnästä. Niin, kaikille elokuva-alan harrastajille varmaan niin kuin äärimmäisen kiva ja tämmöinen kepeä aihe. Mutta joo, otettiin se nyt lähinnä tämän Weinsteinin ja Me Too-kampanjan. Kyllä. Joo, mä itse tosiaan tein jonkun verran taustatyötä, ja kun mulla oli alun perin päässä oikeastaan vain kaksi ajatusta, jotka oli se, että se on väärin, ja sitten kylläpä tätä tapahtuu tosi paljon. Niin mä yritin löytää semmosia niin kun ihmisiä, jotka käsitteli tätä mun mielestä semmoisella tavalla, jota ei niin hirveästi näy mediassa. Ja päällimmäisenä sitten oli mulle semmoinen ihminen kuin Camille Baglia. Joo. Me ollaan keskusteltu ylipäätään tästä keskustelustakin keskenämme siinä mielessä, että tämä on, me molemmat tiedetään, että tämä on hankala aihe. Että tässä on niinku itsekin huomaa, että jos nyt niinku leppeästi puhutaan jostain Thor Ragnarokista tai jostain muusta vastaavasta, niin siinä ei tarvitse kauheasti niinku miettiä sitä, että mitä suustaan päästään. Niin. Mutta tässä on, tämä on harmittavalla tavalla myöskin semmoinen aihe, että tässä on joutunut miettimään tosi paljon sitä, että onko se, että missä määrin me olemme kyvykkäitä puhumaan tämmöistä asiasta, kaksi valkoista keski-ikäistä miestä puhuu asioista, jotka ei ole varsinaisesti ollut semmoisia, jotka on ollut meille itsellemme suoraan ongelmia, vaan ne on niin kuin yhteiskunnallisia ongelmia, joihin halutaan ottaa kantaa, niin vähän joutuu silleen tosiaan miettimään sitä, että miten tästä asiasta ylipäätään puhuu. Kyllä, joo, ja sen takia mä itsekin tosiaan, kuten jos katsotte näitä videoita, niin mulla on aika kasaa lunttilappuja, että mä tukeudun kyllä vahvasti sitten muiden ihmisten ajatuksiin tästä aiheesta. Joo, ja sitten tälleen jakson puolesta, niin tää tulee varmaan olemaan enemmän semmoinen jakso, jossa on enemmän tätä kahta puhuvaa päätä, että koska tämä aihe on sinänsä niin vakava ja siihen niinku pääsääntöisesti ei voi vaan heittää jotain hurttia inserttiä väliin, niin tämä on niin sanotusti asiaa. Kaksi valkoista miestä puhumassa asiaa, mikä sen hauskempaa. Jep. Nyt on viime aikana ollut aika paljon otsikoita seksuaalisesta häirinnästä Hollywoodissa. Ja eikö tämä kaikki vähän niin kuin alkanut Harvey Weinsteinista? Joo, tai sitä Me Too-kampanjasta? Joo, siis mun käsittääkseni se Me Too-kampanja kai lähti liikkeelle siitä, että Weinsteinin vastaan oli tehty syytöksiä ja sitten Alyssa Milano mun käsittääkseni jollain tavalla lanseerasi sen. Että hän oli ollut yksi näitä kärsineitä osapuolia. Joo. Ja sitten keksi Twitteri tämmöisen hashtagin. Joo, ja niitä tosiaan, mitä mä katsoin omaa Facebookia, niin tosi paljon kavereista oli semmosia, jotka sitten osallistui tähän kampanjaan. Eli oli kärsineet seksuaalisesta häirinnästä, siis toisin sanoen, elämässä. Ja tosiaan nyt sitten mulle itselle ehkä isoin, sillain niin kuin henkilökohtaisella tasolla, iso juttu oli toi Louis C.K., koska mä kuitenkin oon fanittanut Louis C.K.tä tosi kauan. Ja se on ollut sillain yksi mun suosikki, ellei jopa suosikki, siis ihan niin kuin mun mielestä paras stand-up-koomikko. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mulla kävi sama juttu mielessä. Et mulle tietysti myöskin Kevin Spacey oli iso hahmo sen takia, että mä oon ollut myöskin Spacey-fani, mutta jotenkin mä oon niinku tämän kautta peilannut aika paljon sitä, että minkä tyyppisistä hahmoista sit puhutaan. Et jos mä sanoisin, että niinku joku, se taisi olla Matt Damon, kun mä näin jonkun haastattelun, joka oli siis Weinsteinin kanssa alun perin teki ensin Good Will Huntingin ja sen jälkeen 4 muuta elokuvaa. Et heti Good Will Huntingin jälkeen niin ne oli allekirjoittanut 3 elokuvan sopimuksen ja sitten sen koomin ei ole tehnyt työtä Weinsteinin kanssa, mutta sano vaan sitä, että
et ei kestänyt kuin 20 sekuntia ymmärtää se, että Weinstein oli quote unquote asshole. No. Ja hän halusi olla asshole. Että hänellä oli semmoinen maine Hollywoodissa, että hän oli semmoinen tuottaja, jota kaikki pelkäsi, ja että oli tavallaan semmoinen niin kuin tulikoe se, että jos sä oot Weinsteinin kanssa tapaamisessa, niin miten, että kestäksä sen? Että sit puhuttiin tämmöisenä niin kuin tietyllä tavalla tämmöisenä niin kuin riittinä, Hollywood-riittinä. No. I was there kind of at the, that was the height of his power, and what you knew back then was, I mean, you had to spend about 5 minutes with him to know that he was a bully, he was intimidating. That was his legend. So when people say like everybody knew, like yeah, I knew he was, you know, I mean, he was proud of that. You know what I mean? That's how he carried himself. Et se ei ollut pelkästään sitä, että hän oli niinku törkeä naisille, vaan hän oli ylipäätään niinku perinteinen Hollywood-tuottaja, semmoinen mulkkutuottaja, joka tykkää siitä, että hän pelätään, jonka varmaan niin kuin mulkun saa pystyy lähinnä niin kuin valta tavalla kyllä. tai toisella. Joo. Et Weinsteinista jotenkin heti, kun mä en ollut, niin kuin, mä oon nähnyt hirveästi Weinsteinin elokuvia, etenkin niitä 90-luvun kultakauden leffoja, kun se aloitti Tarantinon kanssa ja muuta, kun Miramax oli se kaikkein merkittävä yhtiö. Niin, mutta kun mä näen Harvey Weinsteinin kuvan, jota mä en ollut siis välttämättä, en mä tiedä, olinko mä varmaan jossain vaiheessa menneisyydessä nähnyt sen, mutta nyt kun näki sen, niin mulla tulee sitten semmoinen olo, että mua ei niinku yhtään yllätä, että tämä kaveri on semmoinen, joka saattaa vetää housut nilkkoihin ja tumputtaa johonkin kukkarukkuun. Mutta sitten jotenkin, ja Kevin Spaceystäkin mulla tuli semmoinen olo, että niinku ikävä sanoa silleen, mutta että hän on persoonana mun mielestä jotenkin semmoinen, että mun ei ole niin vaikeeta uskoa, että tämmöisiä asioita tulee esille Spaceystä, kun et mulla on uskoa, että ne tulee Louis C.K.stä. Joo, ehkä toi oli mullekin se, vaikka mä en sitä edes omissa ajatuksissani sanallistanut, että tietyllä tavalla se Louis C.K., koska se on jotenkin niin semmoinen likable. Tietyllä tavalla sen stand-up-komiikka perustuu just siihen semmoiseen, että se on semmoinen vähän niin kuin hassuhölmö. Ja sitten siinä on tosi, totta kai se on tosi irstastahan se stand-up-komiikka on osittain, mutta se on jotenkin sillain niin kuin, se saa rakentaa sen niin hyvin, että siitä ei tule semmoista olla, että yhdeltä on vähän niin kuin liikaa. Niin, ja, niin se... ja siis mun mielestä siinä on aika, ja minkä takia mun mielestä C.K. on varmaan vedonnut just suomalaisiin yleisöihin ja myöskin sen, että hän asettaa itsensä hirveästi alttiiksi. Hän puhuu siitä, miten hän on itse surkea ihminen. Niin, kyllä. These days my problem is very simple. It's trying to find a place in my house where I can masturbate without somebody bothering me. And that's really difficult. There's nowhere to go anymore. She's got her mother staying with us too in the guest room and I'm on the streets now. I got nowhere to go. Like now I know when I see a guy in the West Side Highway jerking off in plain daylight, that's not a homeless guy, that's a married man right there. Yeah. Ja tämänkin tyyppiset asiat, että mun mielestä itse asiassa täytyy sanoa, että aika monissa niistä vastauksista, mitä ihmisillä oli sit siihen, kun niillä tuli näitä syytteitä, niin Louis C.K.'n vastaus kuitenkin onneksi näistä kaikista oli jollain tavalla ehkä siinä mielessä autenttisin, että hän oli silleen, hän sanoi suoraan, että hän on tehnyt nämä jutut, nämä on ne tyypit, kenellä hän on se tehnyt, ja hänen olisi pitänyt tajuta se, että koska C.K.'n tapauksessa mä en nyt halua millään tavalla puolustella Louis C.K.'tä, mutta hänen tapauksessaan kyse oli kuitenkin ollut siitä, että hän oli kysynyt ihmisiltä, että olisiko se niin kuin ok, ja ne oli kaikki sanonut joo. Ja sitten hän siinä statementissa hän sanoi sitä, että hän ei tajunnut sitä, että itse asiassa semmoinen ihminen, joka on semmoisessa valta-asemassa kuin hän on, niin se ei oikeastaan ole kysymys. Niin, kyllä. Ja siitä siis... Mä luin sen anteeksi pyynnön ja sitten luin jotain kommentteja, niin osa ihmisistä vähän epäili sen anteeksi pyynnön aitoutta ja sitten kun mä aloin sitä etenkin miettimään, niin sehän on tosi, siis se on periaatteessa ainut peli, mitä sulla on jäljellä siinä tilanteessa. Et se Kevin Spacey kokeili sitä, se oli todella outo, se niinku kaapissa tuleminen samaan aikaan siinä niinku anteeksi pyynnössä, että jos sulla on oikeasti sillain niinku, sanotaan, että jos sä oot, olisit sosiopaatti ja haluaisit pelata tuota peliä, niin noin sä sitä pelaisit periaatteessa. Toi olisi se anteeksi pyytä, minkä sä sanoisit. Koska niin kun, jos mä oon käsittänyt, niin siinä ei kuitenkaan ole tapahtunut mitään rikosoikeudellisesti semmoista niin kun väärää niin sanotusti.
Niin. Se on enemmän tuommoista niin kuin just ton valtadynamiikan hyväksi käyttöä. Joo, ja mun käsittääkseni, mä muistaisin nyt näin, että Spacingin tapauksessa, niin tämä Anthony Rapp, joka siinä oli ollut tämä 14-vuotiaana ollut kohde, niin oli ilmeisesti sanonut, että älä, ja Spacey oli siinä vaiheessa perääntynyt. Okay. No. Siis näin mä oon käsittänyt, että hän oli niinku kunnioittanut kuitenkin, siis ylipäätään se, että sä yrität saada 14-vuotiaan pojan yksityistilaan ja oot niinku lähtökohtaisesti sitä mieltä, että tää on niinku jotenkin hyvä juttu, niin se on hirvittävän monilla eri tavoilla kyseenalaista, mutta et ilmeisesti siinä ei kuitenkaan oltu menty raiskaukseen, vaan että siinä oli ollut vaan tämmönen niinku yritys maata alaikäisen kanssa. Kyllä. Ja, mutta et se, mikä siinä oli niin kyynistä jotenkin siinä Spacein tapauksessa, oli se, että tämähän oli semmoinen, että sitä on monet medialähteet selostanut sitä, että siinä oli niinku, siinä vedottiin semmoiseen vanhanaikaiseen medialukutaitoon, eli otetaan joku juttu, että sä oot tehnyt jotain, joka herättää otsikoita. Mm. Ja sit sä keksit siihen oheen jonkun semmoisen asian, superotsikon, joka vetää vielä enemmän sitä huomiota puoleensa. Mm. Ja tommonen olisi ehkä toiminut vielä 10 vuotta sitten. Tai sanotaan siinä vaiheessa, kun internet ei ole ollut näin. Niin. Mutta tässä vaiheessa niin kaikenlaiset mediafirmat ja muut vastaavat, niin rupesi itse asiassa käymään läpi sitä, että niillä meni ehkä ensimmäinen päivä tai puoli päivää tai muutama tunti meni siihen, että ne otsikoi sitä, että Kevin Spacey tulee kaapista. Mm. Ja sitten sen takia, että ihmiset rupesivat ottaa kantaa siihen Twitterissä tai muualla, että hetkinen, tämä ei ole tämän tarinan ydin. Niinpä. Niin siinä vaiheessa ne rupesivat, niin kuin, sielläkin älyttiin sitä, että itse asiassa tämä ei ole se juttu, mihin ihmisen pitäisi kiinnittää huomiota. Mut se oli selvästi semmoinen asia, johon Spaceyn tiedottaja oli varmaan sanonut, että nyt olisi syytä niin kuin, käyttää tämä kortti, jos sä haluat päästä tästä millään tavalla eteenpäin. Ja se ei toiminut, mutta se melkein toimi. Mun mielestä ei edes melkein. Joo, siis tietyllä tavalla siis, kun se ei se olisi koskaan voinut toimia nykyaikana. Se ei vaan mene niin, että tämä kulttuuri on muuttunut niin paljon tuossa suhteessa positiivisempaan suuntaan, että se on vaan siis, sit se tietyllä tavalla vaan näyttäytyy tosi niinku räikeänä semmoisena. Niin, se on todella niin kuin kyyninen semmoinen. Niin, semmoinen huono taikatemppu, siis kyyninen, niin, periaatteessa. Joo. Se on. Niin. Joo, siis niin, kyllä. Niin. Kiitos! I know there's this thing, but looky here! Shiny, shiny! Joo. Joo.